asuu tuolla kaukana, niin hän vetää silleen niinku 190. Mä oon oikeesti. Joo. Me tultiin siis Boltilla Espoosta tähän, se maksoi 20. Mut siis se ajovarmaan 100 siis siellä niinku ykköskehällä ja siis ihan silleen ihan kuuluu, että nämä on lapset. Ihan ja siis meillä ei ole kiire. Niin. Mut siellä on tietysti kiire seuraaville asiakkaille. Niin sen takia mua vastiin, kun nehän niin ärsyttää, kun ne joutuu viemään mut niin kauas. Sitten oikeesti kerrankin me tultiin vielä jostain Henksupileistä, ja se oli palvonut 24 tuntia tyyliin, ja sitten silleen niinku pääsee vaan kotiin. Sitten silleen heräs kyllä siitä matkalla silleen, kun oli silleen ketään. Siellä Rooma-reissulla kanssa oli aika sieltä lentokentältä sinne keskustaan se nainen, joka se puhui puhelimeen. Ja se vei mut varmaan 7 minuutissa himaa. Ja mä oon pelottu. Sitten veitettiin mun ensin vielä Nelli kotiin, niin se meni vielä päätti tää kantakaupunki.